Tuosta neljä henkeä tulee. Onne. Okei. Okay. No, melkein voit. Hei, vittu, mä sain käkättyä. Saat sä. Täällä on kolme ja... Tule! Tulee vaikka, pysy ylhäällä jos... Tässä meidän alemmas kerroksessa äijä. Eiku, olit se sinä? Mä hyppäsin alas. Se ampui vähän kauempaa sieltä. Kauvan luota ammuttiin äsken makee. Hei, ku oli siinä vastustaja? Mitä helvettiä? Sori, mä en nähnyt sitä yhtään. Se yrittää napsimaa. Downasin toisen sinne. Ne tulee alakautta oletettavasti. Mä menen tänne taloon. Oikeel, make oikeel siellä. Hyvä! Yksenä! Mun ansiota, mun aseella. Mä en kyllä ampunut sulle kertaa. Ei haittaa, mutta sä otit sen. Kyllä. Tuiskohan se jotain Warzoneen Vanguardiin. Matti, otti 25 pistettä jostain. Mitä?